Jos me heti toisen videon putkeen suomeksi suomalaisesta elokuvakulttuurista, niin tota... mielestäni, no siis ensiksi, jos sen kulttuurin tavallaan jakaa luontevasti kolmeen osaan, että on elokuvan tekijät, elokuvaa, kriitikot ja muut tahot, jotka tuottavat sisältöä tavalla tai toisella sitä itse niistä itse elokuvista ja sitten on yleisö, niin tota, mun mielestä sitä suomalaisen elokuvakulttuurin tilasta tavallaan pääsee kaikista helpoimmin puhumaan, jos katsotaan sitä ryhmää, jota käytännössä kaikista vähiten kukaan on kiinnostunut katsomaan, eli kriitikkoja ja mitä sattuu elokuvaa, historioitsijoita ja teoreetikkoja ja niin edelleen. Siis käytännössä varmasti suurin osa yleisöstä pitää kriitikkoja merkityksettömimpänä noista kolmesta ryhmästä, mutta itse näkisin, että kriitikot itse asiassa ovat se, tai siis ne ei-taiteelliset sisällöntuottajat, he itse asiassa mun mielestä ovat se merkittävin tekijä, joka on luonut tämän suomalaisen elokuvakulttuurin tilan, koska esimerkiksi no siis jos on tavallaan suomalaisen elokuvan historiassa itse uskaltaisin sanoa, että kun käytännössä kaikki suomalaiset kriitikot lähtivät lyttäämään Teuvo Tulion Olet mennyt minun vereeni kuvausta alkoholisoitumisesta. Olet mennyt minun vereni oli muistaakseni Tulion toiseksi viimeinen elokuva. Kun käytännössä kaikki suomalaiset kriitikot lähtivät pitämään sitä jollain tavalla epäonnistuneena työnä, ja Regina Linnanheimo käytännössä sitten, jos hänen tekemistään pidettiin lähtökohtaisesti epäonnistuneena, niin hän päätti lähteä suomalaisen elokuvan elokuva-alan parista. Ja Teu Tulio, hän yritti vielä uudestaan myöhemmin päästä takaisin mukaan, mutta se oli sitten täysi katastrofi, jossa minäkin myönnän, että se Tulion viimeinen elokuva, se yksinkertaisesti ei ole hyvä. Ja siis, niin, mitä siitä voi sanoa, siis se ei ole hyvä elokuva, se ei nyt mitenkään erityisesti ansaitse katsojia tai kriitikoiden hyväksyntää, mutta siis se, että käytännössä kriitikoiden ja tietyn osan elokuvan tekijöistä, tietyn osan katsojien puolesta Teuvo Tulliolle ja Regina Linnanheimolle käytännössä lähetettiin sellainen viesti, että
suomalainen elokuva olisi paremmassa tilassa, jos te jäisitte eläkkeelle? Se mielestäni on se merkittävin yksittäinen tapahtuma, jota suomalaisen elokuvan historiassa on tapahtunut. Koska siis jos joku Tuntematon sotilas filmataan uudelleen kerran 20 vuodessa, niin voiko niistä mitään nähdä niin merkityksellisenä, jos Aki Kaurismäki, jos joka toinen elokuva häneltä on joku Cannesin elokuvajuhlissa suitsutettu tapaus, niin voiko niitä nähdä niin merkityksellisinä? Siis tuollaisia niin kuin taiteellisia huippuja, mitä jossain yksittäisissä elokuvissa on, niin niitä nyt tapahtuu. Ennen minun mielestäni ole niin merkityksellisiä. Siis se, mutta se, että suomalainen kulttuuri tavallaan antoi ymmärtää, että se kaikista teknisesti taitavin elokuvaohjaaja, jota meillä siihen mennessä oli, hänelle sanottiin, että kyllä me varmaan paremmin pärjättäisiin, jos sä jäisit eläkkeellä. Siis mitä se kertoo suomalaisesta elokuvakulttuurista? Siis se on tapaus, joka vieläkin vaikuttaa sen suomalaisen elokuva-alan parissa. Siis jos suomalainen elokuva, ehkä se Suomen uusi aalto, mitä ohjaajat niinku, Risto Jarva ja Mikko Niskanen esimerkiksi, se suomalainen uusi aalto saattoi hetkellisesti tuoda vähän piristystä suomalaisen elokuva-alaan, mutta minun henkilökohtainen mielipide on, että suomalainen uusi aalto on noiden kansainvälisten uusien aaltojen rinnalla aika valju tapaus, ja käytännössä suomalainen elokuva joutui tietynlaisen vapaan pudotuksen tilaan 60- ja 70-luvuilla. Siis jotkut saattavat pitää vaikka niistä Risto Jarvan tai Anssi Mänttärin elokuvista. Siis varmasti jotkut sieltä täältä löytää jotain, josta pitää. Kansan syvät rivit tietysti ovat tämä Spede Pasasen puolella ja sekös sitten kriitikkojen silmiä lähtee pyörittämään. Mutta jokainen varmaan löytää jotain itselleen 60- ja 70-luvulta ehkä, mutta kai nyt kaikki voi tunnistaa, että siis suomalainen elokuva oli aivan umpisurkeassa tilassa sinä aikana. Voisi jotenkin nähdä, että sitten kun vaikka Aki ja Mika Kaurismäki alkoi 80-luvulla sama vähän jalansijaa, niin se oli tavallaan kuin jonkinlainen suomalaisen elokuvan pelastus. Se, että saatiin vähintään yksi sellaisen Teuvo Tulion tasoinen tekijä takas suomalaiseen elokuvakenttään. Siis tässä tietysti joudutaan sellaisen perhosefekti-alueelle, että ei vakavasti otettavasti voi puhua, että mitä olisi tapahtunut. Mutta siis, jos ajatellaan vaikka nuoremman polven tekijöitä, niin kuin vaikka jotain A.J. Annilaa, Jalmari Helanderia tai sitten Klaus Härö, Aku Louhimies, Dome Karukoski,
Siis jos heiltä mennään kysymään, olisitteko voineet pitää uraa elokuva-alalla vakavasti otettavana, jos vaikka Aki Kaurismäki ei olisi ollut eräänlaisena tiennäyttäjänä, että menestyminen on mahdollista. Siis sitä on vaikea selittää, että millainen efekti jollain Teemu Selänteellä on, että jotkut Patrick Laineet sitten myöhemmin voivat pitää sitä menestystä täysin realistisena, suurinta mahdollista menestystä täysin realistisena. Siis se koko kulttuurikenttä vaan yksinkertaisesti tarvitsee joitain tiettyjä henkilöitä, jotka omalla esimerkillään luo sen voittamisen kulttuurin. Ja siis jos Aki Kaurismäkeä esimerkiksi ei olisi ollut, niin on hyvin mahdollista, että vähintään puolet noista ohjaajista, kuten vaikka Klaus Härö tai Aku Louhimies tai Dome Karukoski, on mahdollista, että he yksinkertaisesti olisivat jättäneet kaiken elokuvakiinnostuksen vaan sille kiinnostuksen tasolle, koska olisi ajatellut, että jos suomalainen elokuva olisi jätetty siihen vapaan pudotuksen tilaan, jota se oli 70-luvulla, siis ymmärrän, että niinku Rauni Mulbarilla niinku silloin tällöin tuli elokuva, joka oli sekä kriitikoiden että oli sekä menestys kriittisesti että yleisömääriltään. Siis niinku voi nähdä tiettyjä poikkeustapauksia, mutta siis se yleistila oli todella huonossa tilassa. Ja minä väitän, että se huono tila lähti siitä, kun suomalainen siis se koko elokuvakulttuuri, tekijät, katsojat, kriitikot, he joutuvat päättämään, mitä mieltä he ovat Teuvo Tulliosta ja Regina Linnanheimosta. Ja tehtiin se päätös, että heidät tavallaan niin kuin, poistetaan siitä kentästä. Siitä alkoi se vapaapudotus, joka päättyi vasta sitten, kun Kaurismäen veljekset alkoi saamaan saman uransa käyntiin sekä kotimassa että kansainvälisesti paremmalla tasolla, niin siinä tavallaan palautettiin sellainen tietty uskottavuus suomalaiseen taideelokuvan tekemiseen. Siis kysymys ei ole siitä, että pitääkö jotkut alkukauden Mika Kaurismäki-elokuvat, pitääkö ne nähdä huipputeoksina. Siis kysymys ei ole siitä, mutta siis Rauni Mulbari, hän sai omin ehdoin tehdä elokuvaa. Mika Kaurismäki pystyy omin ehdoin tehdä elokuvaa. Siis sellaisilla näytetään tuleville taiteilijoille, millainen se oma ura parhaalla mahdollisella tavalla on realistisesti mahdollista täällä. Että ei tarvitse tehdä mitään Renni Harlineja ja lähteä keikkatyöläiseksi Amerikkaan, vaan eikä tarvi lähteä Ruotsiin, eikä tarvi lähteä elokuvakouluihin Venäjälle, Ranskaan tai Saksaan tai Britanniaan, vaan siis vakavasti otettava tekeminen on täysin mahdollista Suomessa, ja Mika Kaurismäki esimerkiksi niin kun, siis ei sitä voi yliarvioida, mikä vaikutus hänen henkilökohtaisella panoksellaan on siihen, että siis
Suomessa voidaan edes niin kuin haaveilla siitä palaamisesta samalle tasolle, missä oltiin, kun Teo Tulio ja Regina Linnanheimo teki Olet mennyt minun vereeni. Siis kaikki nykyiset elokuvakriitikot nyt näkevät sen virheen, mikä tehtiin, kun lähdettiin niin kuin Tuliota ja Linnanheimoa vähättelemään. Siis siinä käytännössä siinä yksittäisessä hetkessä käytännössä lopetettiin koko suomalaisen elokuvan kultakausi. Ja samalla kun Tuliolle näytettiin, että sinua ei tarvitse arvostaa, niin tavallaan näytettiin kaikille muille niille kultakauden tekijöille, että jos, niin kuin, jos Tuliota voidaan kohdella noin huonosti, niin miksei kaikkia muitakin. Ja siis se vähättely, jota Tulio ja Linnanheimo elinaikanaan sai, se vähättely muodostui koko suomalaisen elokuvakulttuurin päällimmäiseksi teemaksi. Siis alettiin vähätellä Teo Tuliota, mutta alettiin vähätellä myös kaikkia muita. Siis koko suomalaisessa elokuvakentässä kaikkia alettiin vähättelemään. Koko suomalaista elokuvaa alettiin vähättelemään. Ja siis mielestäni en nyt sano tätä niin kuin, syyllistämismielessä, mutta siis kriitikot käytännössä oli siinä vaan kieliasemassa, että niin kuin, yleisössä varmasti niin kuin, oli monenlaisia mielipiteitä, elokuva-alalla oli varmasti monenlaisia mielipiteitä, niin kuin, se tila oli, suomalaisen elokuvan tila olisi voinut ottaa toisen tien kuin mitä se otti, mutta kriitikot oli ne, jotka sitten tämän tiebreakerin laitto siihen vapaan pudotuksen tilaan. Ja niin kuin sanoin, en halua syyllistää ketään, mutta mielestäni asiat tapahtuvat näin. Mielestäni, jos katsoo suomalaista taidekenttää ja koko suomalaista kulttuuria, niin se suhtautuminen Teuvo Tulioon tavallaan on se kaiken selittävä avainasia, ainakin minun mielestäni, koska joskus kuulee puhuttavan, että kumpi on parempi, överit vai vajarit. Eli jos on niin kuin, dilemma, jossa pyritään antamaan kaksi väärää vaihtoehtoa tai kaksi huonoa vaihtoehtoa, eli kumpi laitetaan? Laitetaanko aivan liian paljon vai aivan liian vähän? Niin kun, ryypätäänkö aivan liian paljon vai aivan liian vähän? Ollaanko itsekeskeisiä aivan liian paljon vai aivan liian vähän? Vedetäänkö överit vai vajarit? Niiden molempien vaihtoehtojen on tarkoitus olla jollain tavalla huono, mutta siis siinä tavallaan pyritään niin kun, katsomaan persoonallisuutta, että onko niin kun, team överissä vai team vajarissa. Ja siis se, mikä on jokaiselle, joka tietää mitään suomalaisesta elokuvasta, siis Teuvo Tulio on kaikista överein elokuvaohjaaja, jota Suomessa on koskaan ollut. Siis Tulio joka hetki vedetään niin överiksi, kun vaan voi vetää. Ja se, että kriitikot suhtautuvat alun perin Tulioon niin vähättelevästi, on se, että väittäisin, että kriitikot arvostavat tällaista vajarivalintaa.
jätetään tekemättä mieluummin, kun tehdään liiallisesti. Ja siis tulio tekee kaiken liiallisesti ja kriitikot eivät sitä voi hyväksyä, koska he mieluummin on sillä vajarilinjalla. Ja se, minkä takia mun mielestä jotkut näistä nuoremman polven henkilöistä tai sitten vaan niin kuin, muuten vaan uusista tekijöistä, jotka on lähtenyt esimerkiksi tuliota uudelleen arvioimaan myöhempinä vuosina, niin mielestäni heissä näkyy se, että he arvostavat sitä tulion överilinjaa ja tavallaan eivät arvosta sitä vajarilinjaa, joka se 60- ja 70-lukujen vapaa pudotus, joka suomalaiseen elokuvaan, siitä tuli se vallitseva tekijä. Eli siis käytännössä, koska kun lähdettiin vähättelemään, siis niin kun, jos nyt laitetaan mutkat suoriksi, niin siis vajarikriitikot lähtivät vähättelemään kaikkia överitaiteilijoita, ja he käytännössä sitten loivat sen kulttuuripohjan, jossa vajaritekijät saivat hyväksynnän ja överitekijät saivat hyljeksynnän, niin jotkut näistä nuoremman polven tekijöistä, he eivät arvosta vajaritekemistä ja salaa haaveilevat siitä, että Suomessa olisi enemmän sellaisia överitaiteilijoita, että siis että laitettaisiin itsensä täysillä liikkoon, niin täysillä, että ei voi enää, siis niin kuin mennään jonkun viivan yli, ja sitten kun sen viivan yli on menty, niin sitä ei voi enää ottaa takas. Kun siis, kun Teuvo tuli ja teki jo elokuvan, niin kuin Olet mennyt minun vereen, niin siis se, minkä takia se kritiikki oli niin kova, koska siinä oltiin menty jonkun viivan yli, jota suomalaisessa elokuvassa ajateltiin, että eihän me nyt tällään voida toimia. Ja siis, toi asenne on se vajari asenne, eli pitäisi jättää tekemättä, pitäisi tehdä pienemmin, pitäisi kaikessa säästellä, kaikessa jotenkin niinku, olla lyhyt hihna ja tota, ei missään nimessä mitään, mitään varomatonta tai revittelevää, mutta siis nyt kun Teuvo-tuliota on alettu uudelleen arvioimaan, niin voisiko samalla koko se suomalainen elokuvakulttuuri ja koko muu kulttuuri samalla uudelleen arvioida ja uudelleen arvioida siitä lähtökohdasta, että kumpi oikeastaan on taiteilijalle parempaa, vetää ne överit vai vajarit. Ja väittäisin, että kaikki, jotka Teuvo Tuliota millään tavalla arvostavat, heidän pitäisi nähdä, että siis jos molemmat överit ja vajarit on omalla tavallaan huonoja vaihtoehtoja, siis esimerkiksi se, että Michael Jacksonin oli tarkoitus tehdä albumi Freddie Mercuryn kanssa, mutta se ei oikein onnistunut, koska Michael Jacksonilla oli lemmikki laama, ja Freddie Mercury oli aika närkästynyt, että se Jackson rahasi sitä laamansa studioon, ja se tuntui keskittyvän siihen laamaansa enemmän kuin siihen albumin tekemiseen, niin nyt ei ole mitään, mitään Jackson Mercury-albumia olemassa. Siis niin kuin tuossa voi nähdä, että Michael Jackson sen nyt veti niin överiksi kaiken kuin överiksi vaan voi vetää. Siis
ei se ole mikään niin kuin, autuas kaiken ratkaiseva tila. En mä näe Teuvo Tulion Olet mennyt minun vereni -elokuvaan mitenkään erityisen hyvänä, mutta siis se, että taiteilijoilla on se uskallus heittäytyä, tehdä asioita isosti, vaikka voidaan epäonnistua, vaikka voidaan näyttää naurettavilta, kaikki voi mennä pieleen ja vaikka ura voi loppua siihen, että yksi epäonnistunut teos lytetään niin pahasti, että kukaan ei enää halua sitten niin kuin, lähteä tekemään seuraavaa. Siis vaikka tollaiset vaarat olisi, niin se, että silti uskaltaa laittaa kaiken peliin. Mun mielestä se kuitenkin loppupeleissä on se, mitä suomalainen kulttuurikenttä eniten vaatii. Ja se on sitä, että ei jätetä vajareille, vaan uskaltaudutaan vetää övereiksi. Mielestäni, siis niin kuin mä sanoin, en halua missään nimessä syyllistää ketään suomalaista kriitikkoa. Jos mun itse olisi aikalaisena pitänyt arvioida Teuvo Tulion Olet mennyt minun vereni tai arvioida sitä nytten, niin en mä täysin tiedä millaisen arvostelun laittaisin. Kun mä katsoin sitä Olet mennyt minun vereni, niin se muistutti mua vähän Michael Powellin, mikä sen elokuvan nimi oli, The Small Back Room. Mun mielestä The Small Back Room, pieni takahuone, oli mun mielestä hieman korkeatasoisempi elokuva, mutta se tapa, jolla esimerkiksi toi Michael Powellin alkoholikuvaus tai Billy Wilderin Kadonnut viikonloppu, se miten niitä voidaan arvostaa, niin mun mielestä se Tulion tekeminen, se nyt on vähän sillä samalla linjalla. Ja no, jos nyt pitää valita, että niinku hyväksyntä vai hyljäksyntä, niin kyllä mä nyt lähtökohtaisesti sille Tuliolle sen hyväksynnän antaisin, vaikka mielestäni se Olet mennyt minun vereni ei hänä tehdä sitä kaikista onnistuneinta tuotanto ole. Mutta siis, niin kuin sanoin, en halua syyllistää ketään, mutta mielestäni tässä on peilin katsomisen paikka. Kaikilla on sitten elokuvan tekijöitä, elokuvaa kriitikoita tai historioitsijoita tai yleisön edustajia. Siis kaikilla on se oma peilin katsominen siltä kohdin, että onko se oma presenssi sillä kulttuurikentällä sitä parhaanlaisen tilan luomista, jossa niin kun annetaan mahdollisuus onnistumiselle. Ja minä väittäisin, että kautta linjaan me ollaan vieläkin jollain tavalla siinä vapaassa pudotuksessa, joka alkoi sitä Tulion hylkäämisestä. Ja mun mielestä nyt aletaan olla siinä ajassa, kun se vapaan pudotuksen tila voidaan jättää menneisyyteen. Ja siis voidaan alkaa päästä jaloilleen ihan yhtä hyvään tilaan kuin missä se kultakauden lopulla oli, mutta vain sillä ehdolla, että kautta linjan, kautta kulttuurikentän ihmiset alkaa tehdä niitä parempia ratkaisuja, jolla annetaan onnistumisen mahdollisuus kaikille. Annetaan onnistumisen mahdollisuus itselleen ja annetaan onnistumisen mahdollisuus kaikille muille sillä kulttuurikentällä, koska siis se, että
6 miljoonan asukkaan valtiossa pyritään tekemään omaa elokuvaa. Siis maailmalla on kaupunkeja, joissa on enemmän ihmisiä kuin Suomessa. Maailmalla on varmaan kaupunkeja, joissa on enemmän ihmisiä kuin kaikissa Pohjoismaissa yhteensä. Riippuen tietysti vähän, että miten jotkut Tokio tai Los Angeleset, että missä ne kaupungin rajat sitten menee, että sielläkin on kaikki omia Vantaa ja Espoo ja Kauniainen tyylisiä niin kuin rypelmiä siinä ympärillä. Mutta siis niin kuin se, että suomalaiset pyrkii tekemään omavaraista elokuvaa, on vähän kuin jos jossain Mexico Cityssä tehtäisiin elokuvaa ainoastaan sen kaupungin omille kaupunkilaisille. Ja siis sielläkin, siis Mexico Cityn paikallinen elokuva-ala, kuitenkin varmaan niillä olisi mahdollisesti paremmat puitteet tehdä sitä elokuvaa kuin Suomessa, koska se infrastruktuuri on helpompaa järjestää niin kuin lähelle toiseen kuin, niin kuin tällaisessa isossa maassa kaikki on vähän enemmän levällään, vaikka Helsinki tietysti on keskittyminen tapahtunut, mutta siis meillä mielestäni siis jos vertaa johonkin niin kuin amerikkalaisen kaupunkiin kuin vaikka Atlantaan, siis jos atlantalaiset pyrkisivät johonkin paikalliselokuvaan ja heidän paikalliselokuvallaan kilpailevan Hollywood-elokuvien kanssa, niin melkein väittäisin, että ei missään muualla maailmassa 5 miljoonan ihmisen yhteisö, eivät he tekisi parempi laatusta elokuvaa kuin mitä Suomen 5 miljoonan yhteisö on saanut aikaan. Siis jos maailmalla ottaa minkään muun 5 miljoonan asukkaan yhteisön, ei sieltä löydy Aki Kaurismäen tai Hannu Lemisen tai Matti Kassilan tasoisia ohjaajia yhtä paljon kuin mitä Suomessa löytyy. Siis suomalainen elokuva tietystä näkövinkkelistä, suomalainen elokuva on loistavassa tilassa, jos vertaa sitä niihin vaikeuksiin, mitä täällä on. Ja siis käytännössä niiden vaikeusten takia kaikki tässä suomalaisen elokuvakulttuurin piirissä on tavallaan siinä samassa veneessä. Ja siis kaikilla on mahdollisuus tehdä onnistuminen helpommiksi kaikille muille siinä kulttuuripiirissä. On ihmiset sitten Visa Mäkisen elokuvan kannattajia tai pitää ne sitten jostain Eija-Liisa Ahtilasta tai mitä kaikkea siellä onkaan, niin siis se, että se koko elokuvakulttuuri on hyvässä tilassa, se on kuitenkin kaikkien etu, koska siinä menestyneemmässä tilassa se menestyminen on jokaiselle realistisempaa. Ja siis siinä vaan, kun auttaa muita, pystyy myös auttamaan itseään. Ja se on se muutos, jota haluaisin saada aikaan tavalla tai toisella. Ja niin kuin sanon, siinä hengessä teen muutaman näistä videoista. Mutta eiköhän se ollut suht kattavasti asian ilmaistu. Joten kiitos katsomisesta ja toivottavasti katsotte vielä jotakin muitakin videoita. Mutta joo, näin tällä erää.